Ommelipyrstöpurkit on. Kaviarit pistetäänkin tänne sivutaskuun. Kilo voita on. Kananmunat löytyy. Savukinkku. Savukinkku! Missä on savukinkku? Vaimo, kukaan ehtinyt nappaamaan minun savukinkkuni. Voi hyvänen aika! Tässä huusollissa, kun vähänkin silmä välttää, niin jo vietään tosi evät siis. Sinä pakkasit sen kinkkus heti sinne alimmaiseksi. No niin, näkyy olevankin. Savukinkku löytyy. Entäs keräkaalit? On. Sitten tarkistetaan tämä maustepuoli. Ne on täällä sivutaskussa. Basiliikkaa on. Meirami on. Soua löytyy. Ja tinkiami. Voi hyvä. Kyllä ihminen on haajamielinen. No. Tiedätkö mitä? No. Tuores liha on päässyt kokonaan unohtumaan. Vaimo kuulta et viittis kipasta vielä kerran kauppaan ja ostaa semmoisen 3-4 kilon pötiken härän sisäfilettiä. Ja eihän me olla ostettu vielä lampaan potkaakaan. Ja perunat. 2 kiloa perunoita. Eikö nuo evät riitä nyt jo koko komppanialle? Kai siellä armeijassa omaakin huolto pelaa. No kai armeijassa huolto pelaa. Mutta minä lähtenkin meidän mökille erakoksi. Kärsin siellä. Syön siellä näitä eväitä siihen asti, kun siellä saat isäukkos poistamaan minulta tämän niin kutsutun asevelipalveluksen. Mutta Uno, mitä sä puhut? Sinustahan piti tulla maju. Helpotta! Eikö siis tässä huusollissa miehellä ole oikeutta vaihtaa edes mielipiteitä? Sukista puhumattakaan. No ei sulla koskaan ole sukkia ollutkaan. No siinä sä näet. Mä olen pohjimmiltaan semmonen hyvin vaatimaton persoona. Sitä paitsi en mä ole ollenkaan varma, että tämmöiset majoriarvoasteikot on ollenkaan niinku etuksi esimerkiksi liike-elämässäkään. Katsopa, vaatimattomuus kaunistaa. Se on ollut minun iskulauseeni läpi elämän. Ja on vuosien varrella purru, niin kuin kuvasta näkyy. Sitä paitsi muistin myöskin sen, että armeijassa on A, erittäin huono ruoka. B, sitä on aina liian vähän. D, kamalat kuteet. C, aikaiset aamuherätykset. Ja G, on tämä alituinen puuhaaminen näiden aseiden kanssa, siis tämmöisessä raakassa ulkoilmassa. Vaikka minä joutunkin näin kotiolosuhteessa ylläpitämään tämmöistä melko vaatimatonta elintasoa, sen tuominen puutteineen, niin en näe kyllä tosiaankaan mitään syytä vaihtaa siis vielä huonompiin olosuhteisiin. Minä sen sijaan näen. Ovella seisoo parikin syytä. Isä ilmeisesti arvasi sinun muuttavan mieltäsi ja on lähettänyt 200 poliisia hakemaan sinua. Ai jaha, vai niin? Tämä se appiukko saa vielä kalliisti maksaa.